Tervetuloa Inderes TVn katsojat ja kuulijat. Meillä on täällä tänään Createn toimitusjohtaja Timo Wikström Q4 ja 2021 tilinpäätöstiedotteen tuloshaastattelussa. Tervetuloa Timo. Kiitoksia. Käydään tällä videolla läpi tosiaan tuota tulosta ja vähän myöskin vuotta 2021, miten se Creatella on lähtenyt. Createhän listautui viime vuonna ja ensimmäinen sitten kokonainen vuosi listayhtiönä. Mennään heti tuohon vuoteen 2021 ja sitten Q4-tulokseen, niin käytkö Timo ihan läpi omin sanoin, mitä nostaisit esiin siitä? No varmaan siellä näkyy meidän viime vuonna hyvässä tuloksessa, itse asiassa ennen kaikkea suunnitelman mukaisessa etenemisessä, niin näkyy meidän tilauskannan kehittyminen. Eli kuten todettua, niin se tietty dippi meidän tilauskannassa koronan alun jälkeen eteenpäin, me nähtiin se ja tehtiin tietyt johtopäätökset siitä, että millaisella hintatasolla näitä projekteja kannattaa ottaa. Se materialisoitui käytännössä viime vuonna, voisiko sanoa normaalimmaksi tarjoustoiminnaksi ja sitä kautta korkeampaan tilauskantaan. Meillä oli aika paljon päättyviä projekteja tuossa Q4:n aikana, jotka sitten tuli käytännössä tuloksena läpi, varsin onnistuneita projekteja. Mutta ennen kaikkea se, että se tilauskanta on nyt niin paljon korkeampi, niin kyllähän se antaa totta kai hyvät lähtökohdat tulevaisuuteen. Jos mennään tarkemmin vähän tuohon tulokseen ja Q4:een, niin liikevaihto oli 20% nousussa ja myöskin EBITDA tai kannattavuus nousi vertailukaudesta. Kuitenkin puhutaan, että aika sinänsä vaikea tilanne ehkä markkinoilla ollut kustannuspaineiden ja muiden takia, niin käytkö vähän noita osatekijöitä läpi, että minkä takia liikevaihto oli näinkin hyvässä nousussa ja sitten myöskin, että miten kannattavuutta saatiin parannettua? Joo, tämä tietty kausiluontoisuus aina vaivaa projektirakentajaa ja se on totta kai, siellä on isoja eroja, voi tulla kvartaalien välillä siitä, että miten projekti päättyy. Meillä perinteisesti ja varsin moni projekti päättyy loppuvuodesta. Se on vähän kuin asuntogryndissä, jolloin varsin moni hanke yleensä valmistuu. Mutta meillä on tietysti tulottaminen on valmiusasteen mukaan, niin se tuo ehkä tiettyä tasaisuutta myöskin siihen tekemiseen. Ja kun siellä on hyviä projekteja taustalla ja ne päättyy, niin se näkyy totta kai niissä tulosluvuissa. Ja meillä myöskin samanaikaisesti sitten alkoi itse asiassa Q3:lla, Q4:n aikana niin merkittäviä projekteja. Ja suurimmat niistä oli tosiaan Kruunusillat, joka on kokonaisarvoltaan yhdessä kumppanin kanssa, niin lähes 130 miljoonaa. Ja me aloitettiin kehitysvaihe ja sitten lopulta saatiin myöskin toteutusvaiheen sopimus Tampereen puhdistamon rakennustekstien töiden urakkaan. Se on yli 70 miljoonaa. Ja sitten kolmantena vielä merkittävä määrä, voisiko sanoa sellaisia keskikokoisia infrahankkeita, jotka lähti liikkeelle. Et se tietty tulppa, joka me nähtiin tietyn asiakassegmentin, erityisesti yksityisen puolen, voisiko sanoa niin kuin käyttäytymisessä ja tarpeiden muuttumisessa tuossa koronan aikana, niin kyllä se tulppa lähti viime vuonna pois. Ja niin investoinnit lähti edelleen uudelleen liikkeelle. Ja se totta kai toi meille sitten lisää liikevaihtoja ja volyymiä tällä viime vuoden loppupuolella. Juuri näin. Tosiaan tilauskanta oli jopa 50% nousussa vertailukauteen nähden. Tuossa ehkä vähän mainitsit siitä, mutta oliko siellä semmoista koronan osin ehkä patoutunutta kysyntää, mikä sitten nyt on purkautunut tässä loppuvuonna ja miltä se ehkä se tilauskannan kertyminen sitten tälle vuodelle näyttää, onko hankeputkessa tulevia hankkeita? Joo, varmasti osa siitä, en osaa arvioida osuutta, mutta osa siitä on tosiaan koronan patoutunutta kysyntää, joka sitten lähti liikkeelle. Kun me mietitään infraa kokonaisuutena, niin se kehityshän on aika flättiä ja me puhutaan noin 0% muutoksesta infran kokonaisvolyymeissa, siis 7 miljardin markkinassa. Mutta mikä on huomionpantavaa, niin me toimitaan siinä noin puolessa. Ja meidän markkinaosuus siinä puolessa, vaikka me ollaan suurimpia toimijoita, on vielä kohtuullisen pieni. Ja ne taskut, joissa me sitten ollaan vahvassa asemassa, niin niiden itse asiassa volyymit tulee tänä vuonna kuluvana vuonna 2022 edelleen kasvamaan. Eli ne tietyt megatrendit vaikuttaa vahvasti siihen, että me mennään erikoispohjarakentamiseen, me mennään siltoihin, me mennään ratarakentamiseen. Ne on juuri niitä alueita, missä me halutaan edelleen olla vahvempi toimija markkinoilla. Joo, juuri näin. Puhuin tuosta kannattavuudesta, parantui vertailukaudesta ja kuten sanoin, niin alalla on ollut kustannuspaineita. Niin onko näillä ollut merkittäviä vaikutuksia teidän toimintaan nyt ja jos puhutaan sitten myöskin niin kuin resurssien saatavuudesta, onko niillä ollut mitään vaikutusta hankkeisiin tai kannattavuuteen? Tämä on tämä kustannuspaine ja inflaatio kaiken kaikkiaan niin kuin rakentamisen parissa ja erityisesti materiaalien hintatason nousu. Me ollaan nähty sitä nyt kohta kahden vuoden ajan ja nyt on ehkä selkeästi nähtävissä tai ehkä selkeästi, mutta on nähtävissä tietynlainen tasaantuminen siinäkin, että se suurin rekyli, mikä me ollaan siinä nähty, niin on ehkä nyt takanapäin. Ja tämä tuli ihan maailmanmarkkinahinnoissa. Erityisesti
teräksen osalta, erityisesti puutavaran osalta, tietyllä tavalla myöskin energian hinta. Ja meillä on sellainen kolmen toimenpiteen lista, millä me ollaan aika pitkälti pystytty eliminoimaan kustannustason vaikutukset, jotka me totta kai ollaan nähty meidän toiminnassa, samalla tavalla kuin kaikki muutkin alan toimijat. Ja ensimmäinen liittyy tosiaan siihen selektiivisyyteen siinä tarjousvaiheessa. Me tehdään aika tarkat riskianalyysit siitä, että minkä näköinen se hanke on, millaisia kustannuseriä siellä on sisällä. Ja jos me nähdään, että meillä ei ole kykyä hallita sitä riskiä, joka siihen hankkeeseen liittyy, niin meistä hanketta lähdetään tarjoamaan. Toinen on sitten se, että perinteisesti infrassa siirtyminen siitä tarjouslaskentavaiheesta siihen projektin toteutusvaiheeseen on lyhyempi kuin vaikkapa talorakentamisessa. Ja se taas tarkoittaa silloin sitä, että kustannusnousun vaikutukset, tai sanotaan niiden niin kuin todennäköisyys on merkittävästi pienempi kuin talorakentamisen puolella. Eli me saadaan tavallaan kiinnitettyä se hintataso aika nopeasti sen tarjouslaskennan jälkeen, jolloin se paine niin kuin helpottaa merkittävästi. Ja kolmas on sitten se, että me käytetään aika paljon indeksisuojauksia, joko meidän pääasiakkaan suuntaan, sopimuskumppanin suuntaan, tai sitten meidän alihankintaketjussa alaspäin, jolloin me jaetaan sitä riskiä sitten, voisiko sanoa, kaikkien tahojen kesken. Se voi tarkoittaa myöskin sitä, että meillä ei tule pikavoittoja, mutta se myöskin tekemistä varsin vakaan toimijan, joka on sitten aika neutraali tällaiselle kustannusmuutokselle. Kyllä, kyllä. Sitten jos loppuun puhua hieman ehkä näkymistä, sanoit, että markkinakasvu teidän taskussa, missä te toimitte erityisesti, odotetaan, että volyymit nousee siellä, jos vaikka koko markkina on nollissa, mutta jos puhutaan vähän tarkemmin taitorakentamisesta ja väylärakentamisesta, niin miltä ne markkinanäkymät siellä näyttää, ja sitten voit loppuun ehkä käydä vähän tuota ohjeistusta ja sen perusteita läpi. Joo. Kreate tarjoaa noin 1,3 miljardilla vuodessa töitä. Erilaisia projekteja ja ollaan tosiaan aika selektiivisiä siinä, että miten me se markkinan kehittyminen nähdään ja mihin me sitten tartutaan. Ja kyllä tosiaan me nähdään se kasvu aika vahvasti niissä tietyissä segmenteissä, missä me ollaan mukana. Ja se mahdollistaa meille sitten sen tulevan kasvun. Meillä on omat sisäiset ohjeistukset siihen, että millaista kasvua me haetaan, mutta selkeätä kasvua me haetaan. Meidän taloudelliset tavoitteet kertoo siitä, että vuonna 2024 meidän pitäisi olla 300 miljoonaa euroa yhtiö. Ja se vaatii tiettyä vuotuista kasvua, jotta me sinne päästään. Ja tämä on tosiaan viides vuosi peräkkäin, kun Kreate kasvaa yhtiönä. Uskon, että meillä on täydet mahdollisuudet tehdä se tästä eteenpäinkin. Ja ohjeistukseen liittyen, niin me nähdään meidän hyvä tilauskanta. Me nähdään tuo markkinan kehittyminen, me nähdään meidän positio siinä markkinassa, niin meillä ei oikeastaan ole muuta vaihtoehtoakaan kuin todeta, että me luotetaan siihen, mitä me ollaan tekemässä. Kreaten yhtiönä on vielä aika nuori, me ollaan oltu 7 vuotta pystyssä, mutta se yhteinen historia yhtiölle, jotka on Kreateen integroitu, niin on yli 200 vuotta. Ja kyllä se pitkä historia näyttää sen, että se historiasta on opittu todella paljon ja meillä on varsin hyvät prosessit ja meillä on ymmärrys siihen, että miten projektit perinteisesti käyttäytyy. Ja uskotaan myöskin siihen, että meidän kannattavuus on tulevaisuudessa ihan suunnitelmien mukaisella tasolla. Kiitoksia Timo oikein paljon haastattelusta. Kiitoksia.